No niin, tervetuloa joulukuun 9. päivään. Tässä 9. päivän luukussa me käsitellään kuun aspekteja, kuulle tulevia juttuja, mutta koska toi nauha niin ikävästi katkesi kesken tuossa edellisessä luukussa, niin haluan vielä sen verran kertoa, että vaikka merkeillä on semmoinen oma erityislaatu, osalle tämä on haastavampi ja osalle tässä on hyviä elementtejä, niin johtuen siitä Saturnuksen ja Pluton keskinäisestä asemasta, niin se tietynlainen paine kohdistuu nyt jokaiseen meistä, ja se on uudistuspaine. Lähdetään katsomaan, mitä se tarkoittaa kuun kohdalla. Käydään läpi näitä merkkejä. Jokaisella on kuu, ja tämmöinen ihan kuun näköinen kuvio jossain kohtaa sitä omaa karttaa. Ja kuulla on myöskin oma astelukunsa. Jos nyt sitten käy niin, että kuu on tällaisessa 0-6 asteessa, niin silloin nämä vaikutukset on vaan tavallista selvemmin havaittavissa. Kuu liitetään kotiin, perhe-elämään, turvallisuuden tunteeseen. Ja nyt mä olen hiukan saanut jopa palautetta siitä, että osa näistä tulkintateksteistä niin on jonkun mielestä hiukan pelottavia. Mä haluan nyt tässä vaiheessa sanoa, että ei ihan turha sitten tämmöisiä pelkotiloja viljellä. Se ei ole tarkoitus, ja katselenpa nyt tuosta läpi ja korjailen siihen malliin, että niistä ei sellaista käsitystä pitäisi tulla. Mutta taas kun mietitään, että jos sinulla se kuu on näissä kuvioissa, eli jos kuu on kauriissa, kaurin merkissä, tai oinaassa, tai ravussa, tai vaassa, niin ollaan edelleen sellaisessa vaiheessa, jolloin siellä siihen kotielämään ja omaan turvallisuusmaailmaan liittyen sisällä on semmoinen, niin kuin tällä hetkellä jo ihan varmasti semmoinen pieni kasvava, ehkä nyt semmoinen painostuksen tunne tai ylipäätään semmoinen tunne, että jotain on tapahtumassa, joka jo itsessään on monen mielestä hiukan pelottava, että mitähän nyt oikein on tulossa. Mutta se on aina merkki siitä, että omat solut ja oma keho ja oma kokonaisuus muistuttaa tätä mun kokonaisuutta. Että hei, sun elämä on muuttumassa ja se valmistaa meitä, haluksimme tai ei, se valmistaa meitä siihen muutokseen. Ja sillä tiellä nyt etenkin nämä merkit, jotka mä äsken mainitsin, niin on muita voimakkaammin semmoisella muutoksen polulla. Ja jos me nyt sitten katsotaan tässä vielä nämä muut merkit läpi samaan tapaan kuin äskenkin, kohta nämä ovat niin tuttuja, että jokainen osaa ne unissaankin. Ja taas kun katsottiin ensin tätä kauriin merkkiä, niin lähdetään liikkeelle, sitten jatketaan sen jälkeen vesimiehen merkistä. Ja jos kuu on täällä vesimiehen merkissä, niin siihen osuu silloin Saturnuksen kolmio. Ja nyt tämmöinen kyky rakentaa ja tehdä omia olosuhteita, kotielämän olosuhteita paremmaksi, niin se korostuu siksi, että Saturnuksen kolmio antaa semmoinen kyvyn luoda rakenteita, luoda vahvaa rakennetta sinne kotielämän alueelle. Ja se täytyy tehdä omasta näkökulmasta käsin. Ja kun katsotaan kalojen merkkiä, niin kalojen merkki jälleen kerran se saa kohdalleen, siihen osuu Pluton sekstiili. Ja jos Pluton sekstiili kuulle, se on alitajuista toimivuutta kotielämän ratkaisujen kanssa, myös hyvin vahvaa sellaista. Pluto ei tee koskaan sellaisia heikkoja transitteja. Mutta pääsääntöisesti kysymys on mahdollisuudesta. Jos siihen tarttuu, niin tuntuu hyvältä, ellei, niin sitten tuntuu vähän kehnommalta. Oinas käsiteltiin jo. Härkä, jos kuu on härän täällä alkuasteissa, niin se saa osakseen sitten Pluton kolmion, joka on jälleen kotielämään liittyvien asioiden kannalta ehdottomasti mahtavaa aikaa, kunhan tekee siellä jotain ja jää paikalleen sitten seisomaan. Kaksosten merkki saa puolestaan Saturnukselta kolmion tänne oman
merkkinsä alkuun. Ja Saturnuksen kolmio tietysti liittyy taas Saturnus-tyyppisesti kodin rakentamiseen, uudelleenjärjestelyihin, joihin kohdistuu positiivinen energia itsellä. Okei, rapu on käsitelty jo yhdessä näiden muiden neliömerkkien kanssa. Sitten leijona. Leijonan alkuasteet saa osakseen Saturnuksen sekstiilin. Ja niinpä vuosi 2010 on leijonille sitä aikaa, kun he pystyy luomaan se konkreettisia rakenteita siihen omaan kotimaailmaan tavallista helpommin. Ja mennään taas Neitsön merkkiin. Se on toinen maamerkki täältä, tai Kaurin jälkeen kolmas. Ja Pluto tekee tietysti Neitsyeen kolmioon. Ja samaan tapaan kuin Härällä, niin myös Neitsyellä on kotielämän kannalta nyt elämänsä tilaisuus tehdä siellä remonttia, vaihtaa paikkakuntaa, vaihtaa kotia, tehdä itse asiassa ihan mitä tahansa, vaihtaa sisustus tai sitten vaihtaa muita kodintekijöitä, mitä nyt kukin parhaaksi katsoo. Mutta jotain kannattaa tehdä. Vaaka käsiteltiin. Vaalla on tämä muutosprosessin paine olemassa tavallista suurempi. Skorpioni ottaa vastaan sitten Pluton sekstiiliä. Ja siellä on plutonisesti hyvä alitajuinen vire luoda kotia uusiin puihin ja uusiin puitteisiin. Ja vielä sitten viimeisenä tässä käsiteltävistä merkeistä niin Jousimies. Sille Jousimiehelle tulee Saturnuksen sekstiili. Ja silloin Saturnus aina rakentaa. Se tarkoittaa, että nyt voi pistää keittiön uusiksi tai vaihtaa sitten sinne keittiöön mukavamman tyypin itsensä kanssa puuhailemaan tai jotain muuta kotiin liittyviä uudistuksia. Ja taas tässä nämä merkit sitten tuli käytyä läpi. Vaikka tässä tulee nyt semmoinen hyvin yksioikoinen kuva näistä merkeistä, niin vielä kerran muistutan siitä, että täytyy olla valmis tekemään jotain. Jokainen, joka pysähtyy liikaa paikalle, niin kokee tämän ajan ahdistavana. Ja tämä täytyy olla pelottavaa, eikä pelottelua. Vaan sitä, että kun lähtee tekemään, kun lähtee uudistamaan, niin sitten sen jälkeen vaan tuntuu tosi hyvältä, koska energiaa riittää. Okei, kiitos ja palataan sitten taas luvussa 10.